Hello, hello! Tänään mennään taas joulukalenterin parissa ja se on päivä numero 17. Mä oon löytänyt tämmösen poster collectionin. Täällä on 3 pakkaa ja nämä hienot promokortit tässä näin. Availlaan tämä tänään, mutta katsotaan sitä ennen, mitä tulee meidän kalenteriluukustamme numero 17. Näyttää kohtuullisen isolta toi luukku. Näitä on kyllä niin vaikea avata. Aukes se. Täältä tulee funpack. Ja funpackissämme on tänään taas tuo hieno Smolipavmia. Mikäs ton yhden nimi oli? No, kuitenkin. Tämmönen funpack, niin avataan tämä taas tähän alkuun. Koska näin niin kovin funpackeja yleensä ole. Mutta katsotaan. Mitä meille täältä oikein tulee ensimmäisenä? Tarantula. Pokemon Catcher. Ja viimeisenä tuli hienoin korttimme, joka oli tänään Potion Reverse-holona. No ei kyllä käynyt kummonen tuuri. Se oli semmonen funpack. Mut sitten päästään itse Aasiaan ja päästään availemaan tätä poster collectionia. Hetki pieni. Ei hätää, ei tarvi soittaa palokuntaa paikalle. Mä sain auki tän. Näin. Ja täällä oli tosiaan nämä hienot promokorttimme, jotka laitetaan nyt tuonne sivuun. Ja sitten peräti 3 pakkaa. Nämä. Ja sitten tämmönen erittäin hieno juliste, jonka mä oon jo parilla videolla itse asiassa esitellytkin, koska mä oon näitä boksejakin useamman jo ostellut, mutta oikein hieno, tässä on näitä Pokemoneja ja sitten toisella puolella on näitä kortin taustoja. Joten erittäin, erittäin hieno. Ja sitten 3 pakkaa. Aloitetaan loogisestikin tästä keskimmäisestä. Joku semmonen. Ja mä nyt joka videolla on toivonut sitä Charizardia, niin toivotaan tänään sitten vaikka Blastoiseen. Noin. Ottakaa siitä koodi, olkaa hyvä. Ja mennään kiiltävällä energialla. Kato, sieltä tuli kiiltävä vesienergia. Noin. Doduo. Tentakooli. Rattata. Skrull. Golduckki. Pinsir. Bills Transfer. Dugtrio reverse holona, Starmie reverse holona ja viimeisenä, oi, Kangaskhan EX full artti. Mulla on kyllä tämä jo, siinä mielessä huono juttu, mutta hyvä juttu, että saatiin se. Tämä oli teemaltaan varsin sininen pakka. Tää päätyy ilmeisestikin sitten mun vaihtokansioon. Vaihtokansiossa alkaa aika paljon olla näitä hyviä 151 kortteja, koska mä oon saanut samoja aika paljon, kuten 3 niitä Special Illustration Rare Venusauria. Onko joku muu saanut niitä 3? Enpä usko. Kommentoi ihmeessä, jos olet saanut niitä 3. Darkness Energia. Staryu. Charmander. Spearow. Bellsprout. Graveler. Arcanine tulivuoren juurella, oikein hieno, se iskee 240, aika voimakas. Kingler. Potterfree reverse holona. Machoke reverse holona. Ja sitten Beedrill, okei. Okei. Vikasta pakasta pitäisi tulla sitten jotain superhyvää. En tiedä miksi pitäisi, mutta ennustin sen näin. Ja ottakaa koodia taas, noin. Ja sit menoks. Kiiltävä energia jälleen! Saatiin 2 kiiltävää energiaa, tuli ja vesi. Ja sitten taas tämä todella söpö Bulbasauri. Todella söpö Slowpoke. Tää on kyllä yksi mun lemppareita tästä setistä. Crovelite. Geodude. Venomoth. Nyt cardback meille täältä kuulkaas. Rapidash. Nidorina. Zubat reverse holona.
Monkey, Reverse Holona ja... Oi, Venusaur EX Full Artti! Nice! Tämä Venusaur mulla vielä puuttukin. Nyt mulla on kaikki Venusaurit ja niitä Special Illustration rareja peräti 3 kappaletta. Mut sanoisin, että aika hyvät 3 pakkaa. Sieltä tuli 2 kuitenkin näitä Ultra Rareja, 2 kiiltävää energiaa, joten aika hyvin meni tänään. Tulkaa ihmeessä huomenakin mukaan meidän huikean häikäisevään joulukalenterimme. Katsotaan, mitä ihmettä me keksitään huomiseksi. Tästä on vaikea laittaa paremmaksi korttien osalta, mutta tulkaa huomenna mukaan, nähdään siellä.